No niin, tässä on vielä pelijohtajien haastattelut näin tämän pelin päätteeksi. Jos aletaan Jomasta, Arttu Jurvakainen, teillä on mennyt kotipeli tosi hienosti. Välillä vieraskentillä kone on yskinyt, mutta tänään käännettiin voittoon tämä peli. Millaisella valmistautumisella lähditte tähän matsiin? No joo, en tiedä, onko meillä kotipelitkään nyt heinäkuu oli aika heikko sielläkin. Et kaikin puoli oli hankala heinäkuu, mutta tuo viimeinen poripeli oli jo selkeästi niin kuin ilmeltään parempi. Ja siihen liittyy oikeastaan teemat tänäänkin. Et niin kuin me pelattiin touko-kesäkuussa tosi hieno ulkopeliä ja se on meidän identiteettiä olla hyvä ulkopelijoukkue ja se meidän niin kuin kehon kieli ja habitus siellä oli voittavan pesäpallojoukkueen habitus. Et se vähän heinäkuussa karkasi ja niin nyt on ollut oikeastaan niin kuin koko tälle viikonlopulle teemana, että palataan sitten siihen, että saadaan se meidän pohjakuntoon sieltä, niin tuottaa sitten hyviä asioita myös sitten kokonaisuutena. Tänään tuli tärkeitä pinnoja tuohon pudotuspelejä ajatellen. Teillä tulee olemaan tiukka kisa Tahkon kanssa. Millä ajatuksilla loppupeleihin? No joo, tiukka kisa on, että 2 peliä jäljellä ja varmastikin niin kuin molemmista pisteitä hyvä ottaa, että pysyy omissa käsissä toi juttu tietysti Tahkoa vastaan se viimeinen, niin tuottaa tavallaan mielenkiintoiset asetelmat siihen, että ihan hienohan näitä pelejä on pelata, kun niissä kovat panokset on. Huomenna on Pöytyä vastassa. Teillä oli tosi tiukka jo 2-jakoinen peli kotona Pöytyä vastaan, joka kallistui vasta kotareissa teille. Ja mikäs tulee ratkaiseen sitten huomisen pelin? No se, niin kuin tuossa sanoinkin, että ulkopeli, jos meillä pysyy niin kuin hyvällä mallilla ja ei päästetä käsistä kaveria karkuun, niin kuin tehtiin Joensuussa, niin se on hyvä juttu. Ja toinen, mikä lämmittää, niin jo poripelissä, mutta tänään jatkuu, että no meidän kotiuttajat on nyt löytänyt maalijyvän, joka on ehkä jossain kohtaa ollut vähän hakusessa tällä kaudella, niin Arpelius Toivanen huotari siellä kolmikkona, niin tänään taisi joka tyttö paukutella useamman maalin, niin se kun meillä jatkuu ja hyvää vire tästä, niin uskon, että hyvä esitys saadaan myös huomenna. Hyvä. Kiitoksia, Arttu Jurvakainen. Sitten siirrytään Mansen puolelle, Jari Kaverinen. Eli tänään ei jäänyt pisteitä Kauppiin. Mitä ajatuksia herätti peli-ilme Mansen puolelta tänään? No ei ollut kauhean hyvä peli-ilme. Et toki tietysti se niin, että ei pitäisi vaikka ykköskärjestä puuttu 2 tai sitten toisessa jaksossa jo niin kuin 3 pelaajaa, niin ei olisi kuiskaa pitänyt niin kuin ihan tämmöisellä ilmeellä sitä peliä viedä eteenpäin. Että siinä mielessä tietysti harmillista, että ei saatu niin kuin semmoista taistelutahtoa siihen ollenkaan. Että siellä tapahtui siellä pelin aikana semmoisia, kun tietysti kun vähän pikkusen kapeampi materiaali tänään oli niin kuin pyörittää sitä peliä. Sitten kun tapahtui semmoisia tiettyjä merkkivirheitä ja etenemisvirheitä ja tällaisia, niin sitten ne vaan kostautui, että me ei saatu sitä peli missään vaiheessa niin kuin pyörimään silleen kunnolla. Et se lähti kuitenkin ihan hyvin mun mielestä, ja meillä oli ihan hyvä tatsi siinä, niin kuin siinä periaatteessa siinä alussa, mutta sitten se vaan rupesi jotenkin niin kuin tökkimään, ja tietysti totta kai sitten harmillista, että Virpi joutui jäämään toiselta jaksolta pois. Ja tietysti meillä on nyt 2 viikkoa, 3 viikkoa tässä ollut jo näitä terveyshaasteita, niin kunhan nyt saatais ensi viikon aikana ja jo keskiviikkoa niin kuin sieltä, että me päästäisiin sillä ihan kunnon kokoonpanolla niin sanotusti pyörittää sitä peliä, niin sitä kautta varmasti päästään taas voittojen tielle. Tämä oli nyt tämmöinen niin kuin oikeastaan niin kuin meidän kauden niin kuin surkein peli ja ohipeli siltä, mutta totta kai siis vastustajalla aina arvostus siitä, että pelasi kuitenkin hyvin ja otti pisteet kotiin ja näin, mutta näin tällä kertaa. Näinhän se on ja runkosarja on kuitenkin mennyt Mansalta aika loistavasti. Ja satunnaisesti tuonne katsomolehtereille on näyttänyt siltä, että välillä peli pikkusen rakoilee, varsinkin noita kärkijoukkoja vastaan. Mikä se oma tuntuma on ollut siellä viuhkassa? Ootko tämmöistä havainnut, että onko, millä mietteillä olet näitä kärkipelejä analysoinut? No siellä aina kun on tiukka vastus, niin siellä aina sattuu ja tapahtuu siellä pelin sisällä, mutta päällisin puolin voi olla ihan tyytyväinen runkosarjaa. En mä nyt näe sitä sillä tavalla, että ihan hyviä me ollaan haastettu kärkijoukkueitakin ja voitettukin, että siinä mielessä ei ole tässä, että kuten mä sanoin, niin meidän nyt materiaalikaan nyt ei ehkä riittänyt sitten tänään taistella ihan täysin silleen, että niin sitten voitosta. Teillä on vielä jäljellä pari kovaa kotipeliä, ensin vakuuttavasti pelannut Seinäjoki ja sitten aina yhtä mukava Kirittäret. Mitäs positiivista tästä pelistä otetaan mukaan noihin peleihin?
No ei varmaan tästä pelistä tota mitään positiivista siihen mukaan, mutta tota, tärkeintä olisi nyt, että me saataisiin se meidän kokoonpano, eli se, millä me ollaan koko kausi pelattu, niin että me saataisiin nyt se mahdollisimman nopeasti niin kuin jalkeelle, niin sit se, sitä kautta varmasti tämä lähtee tästä taas menemään ihan eri tavalla, miltä se tänään näytti. Toivotaan, että pelaajat tervehtyy pelikuntoon ja kaikki pääsee pelaamaan ja ottamaan pesäpallosta. Kiitoksia paljon molemmille ja oikein hyvää ja menestyksekästä loppukautta. Kiitoksia.